Hei vaan kaikille ja tervetuloa Tietosuoja uudistuu, miten käy lapsen oikeuksille keskustelutilaisuuteen. Hienoa nähdä teidät kaikki täällä. Meillä piti olla mahdollisuus myös striimaukseen, mutta se valitettavasti teknistä syistä ei onnistunut, joten nämä puheenvuorot kuitenkin tallennetaan, videoidaan, niin laitetaan sitten jälkikäteen verkkoon. Tätä tietosuoja-asetusta, mikä tämänkin keskustelutilaisuuden taustalla on, niin aletaan soveltaa Euroopassa ensi vuoden toukokuussa. Tällä uudistuksella pyritään vahvistamaan kansalaisten perusoikeuksia digitaalisessa ajassa. Tähän uudistukseen liittyy kuitenkin vielä paljon erilaisia avoimia kysymyksiä, joista meidän mielestä on tärkeää käydä keskustelua. Tämä vuosi on pitkä aika, mutta toisaalta sitten taas aika kuluu tosi nopeasti. Joten nyt on aika hyvä aika yhdessä pohtia sitä, mitä tietosuoja-uudistus tarkoittaa eri näkökulmista ja kuinka siihen voidaan valmistautua. Tämä tapahtuma on Suomen Safer Internet-toiminnan järjestämä. Tähän toimintaan kuuluu kolme eri organisaatiota, Kansallinen audiovisuaalinen instituutti, Mannerheimin lastensuojeluliitto sekä Pelastakaa lapset. Jokainen näistä organisaatioista tuo tähän monipuoliseen toimintaan omaa osaamistaan omasta näkökulmastaan. Ja tässä tilaisuudessa teillä on mahdollisuus myös nähdä esimerkkejä tästä toiminnasta, mitä me tehdään. Safer Internet-toiminta on myös osa kansainvälistä yhteistyötä tällaisten InSafe ja InHope-verkostojen kautta. Tällaista vastaavaa toimintaa toteutetaan ympäri Eurooppaa kymmenissä eri maissa. Keskustelu näissä kansainvälisissä yhteyksissä on ollut tämän tietosuoja-uudistuksen liittyen aktiivista. Ja yksi asia, mikä me ollaan huomattu, niin että täällä Suomessa keskustelu just tästä lasten ja nuorten oikeuksien näkökulmasta on jäänyt ehkä muuhun paitsioon. Erityisesti Suomessa korostuu tämmöinen organisatorinen näkökulma, mitä tämä uudistus tarkoittaa esimerkiksi yksityisen tai julkisen sektorin organisaatioiden näkökulmasta tai mitä vaikutuksia sillä on aikuisten oikeuksiin. Tämä keskustelu lasten ja nuorten oikeuksista on siitä mielestä jännä, että koska tässä tämän keskustelun varjojäänti on sinänsä jännä, sillä kuitenkin tässä asetuksessa lapsille asetetaan erityisasema. Tässä nykyisessä mediakulttuurissa tietosuojalla on suuri merkitys, joten keskustelu tästä aiheesta ja sen tiimoilta on tärkeää. Toisaalta tietosuoja liittyy myös moneen muuhun aiheeseen, joten tässä keskustelussa on tärkeää huomioida eri toimijoiden ja näkökulmien moninaisuus. Tätä näkökulmien moninaisuutta me on haluttu tuoda esiin myös tässä keskustelutilaisuudessa, jossa me pyritään osaltamme nostamaan esiin lasten ja nuorten oikeuksien näkökulmaa. Nämä ei kuitenkaan ole välttämättä kovin yksinkertaisia tai mustavalkoisia asioita, joten on hyvä, että keskustelussa kuuluu erilaisia ääniä. Toisaalta myös on tärkeää huomioida tai kiinnittää huomiota siihen, että tämän aamupäivän ohjelma ei myöskään kata kaikkia niitä näkökulmia, mitä tähän uudistukseen liittyy. Me toivotaankin, että tämä keskustelu jatkuu myös tämän päivän jälkeen valmistautuessa tähän uudistuksen soveltamiseen. Ja esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tähän keskusteluun voi osallistua esimerkiksi hashtagin tietosuojan kautta. Mun nimi on Lauri Palsa ja mä toivotan teidät kaikki omasta ja Safer Internet-toiminnan puolesta tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Ja mä voisin ensimmäisenä pyytää meille kertomaan tästä paikasta, että missä me ollaan. Niin Hedvig, tervetuloa. Hyvä. Nimeni on Hedvig Kartmas ja minä olen vanhempi erikoistuntija täällä Pohjoismaiden kulttuurikeskuksessa. Ja meillä on semmoinen tapa jo, että kerrotaan, missä te olette. Tämä on Pohjoismaiden ministerineuvoston alainen instituutio. Ja meillä on kaksi tehtävää. Toinen suoritetaan Suomenlinnassa ja se on tukeohjelmien hallintaa, missä annetaan melkein 5 miljoonaa euroa vuodesta taiteen ja
kulttuuriyhteistyöhön ja nimenomaan pohjoismaisiin ja Baltian maihin. Myöskin voi katsoa tätä uutta nuoriso-ohjelmaa, missä voi anoa vielä pari päivää. Ja täällä meillä on pohjoismainen erikoiskirjasto, missä on noin 30 000 eri kirjaa sekä pohjoismaista kirjallisuutta käännettyä suomeksi että alkuperäkielellä. Ja tämä sali on sitten tapahtumasali. Tässä tapahtumat tästä kevästä ovat melkein loppuneet. Ensimmäinen elokuuta tulee seuraava ohjelma, mitä voi tulla katsomaan. Ja kokonaisuus siis yrittää edistää pohjoismaista yhteistyötä ja yhteisiä hankkeita. Ja olemme kiitolliset ja iloiset, että te olette täällä. Hyvää työn halua. Okei, mennään ohjelmassa eteenpäin heti asian ihan ytimeen. Mä haluaisin toivottaa tervetulleeksi puhumaan tietosuojavaltuutetun toimiston ylitarkastajan Anne Taminen Dahlman. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Olen tässä esityksessä kerännyt sellaisia keskeisiä asioita, että mitä tässä nyt, missä ollaan menossa. Eli me ollaan nyt siirtymävaiheessa ja niin kuin Lauri kertoi, niin vuoden päästä aletaan soveltaa tätä tietosuoja-asetusta. Ja tässä on monet asiat on vielä kesken, että esimerkiksi kansallista lainsäädäntöä tullaan tekemään, mutta se on vasta esittelyvaiheessa, eli se tulee voimaan ilmeisesti ensi keväänä. Mutta että nyt jo voidaan miettiä asioita ja ennakoida, jotta sitten silloin vuoden päästä niin asiat on sitten mietitty. Eli ensimmäinen asia tietysti on, että mitä tämä tietosuoja tarkoittaa. Ja tietosuojalla tarkoitetaan siis tällaisia periaatteita, joita sovelletaan henkilötietojen käsittelyyn. Ja niitä on ollut 30 vuotta olemassa, eli meidän toimisto, tietosuojavaltuutetun toimistokin on ollut 30 vuotta olemassa, mutta vieläkin törmää siihen, että nämä asiat voi olla hieman vieraita. Ja toinen asia tietysti on sitten se, että mikä sellainen henkilötieto on. Ja sillä tarkoitetaan kaikkia sellaisia tietoja, jotka voidaan yhdistää luonnolliseen henkilöön. Eli arkikielessä voidaan ajatella, että henkilötieto olisi vaikka nimi ja osoite, syntymäaika tai jotain tällaista, mutta että se tarkoittaa kaikkia henkilöön liittyviä tietoja, eli esimerkiksi hänen elämää kuvaavia tietoja, hänen ominaisuuksiaan kuvaavia, sitten kuvat, videot ja tämän tyyppiset, niin nekin kun voidaan yhdistää jonkin henkilöön, niin on henkilötietoja. Ja nyt sitten tosiaan on olemassa niin tämä yleislaki, henkilötietolaki, jota on sovellettu tässä pitkään. Ja koska ongelmana on ollut se, että Euroopassa on erilaista lainsäädäntöä eri maissa, ja se on haitannut toimintaa, kun on esimerkiksi digitaalista kaupankäyntiä ja tämän tyyppistä, ja sitten ennakoitavuus on ollut hieman heikko, kun ei tiedetä, että miten toisessa maassa näitä säännöksiä sovelletaan, niin sitten ryhdyttiin toimenpiteisiin ja valmisteltiin tietosuoja-asetus. Ja tämän tietosuoja-asetuksen tavoitteena on nimenomaan, koska nyt digitaalisia oikeuksia vahvistaa lapsille, nuorille, rekisteröidyille, eli kaikille, joiden tietoja käsitellään. Ja näitä oikeuksia tietenkin toteuttavat rekisterinpitäjät. Eli jonkun pitää toteuttaa oikeus, ja rekisterinpitäjän velvollisuutena se sitten on. Ja sitten tässä on tämmöisenä punaisena lankana myöskin se, että kun on erilaista toimintaa, että jossain käsitellään arkaluonteisia tietoja, esimerkiksi terveydenhuollossa, jossain käsitellään vähemmän arkaluonteisia, joku toiminto on laajempaa ja käsitellään hyvin laajasti tietoja niin, että nämä säännökset on hieman erilaiset tai vaaditaan erilaisia toimenpiteitä riippuen siitä, että minkälaista toiminnasta on kysymys.
Mutta että nytkin on ollut jo niin, että esimerkiksi tietojen suojaaminen on ollut erilaista, jos on kyse salassa pidettävistä ja arkaluonteisista tiedoista, kuin sitten, että jos niitä tietoja on ollut vähemmän, niin on vaadittu erilaisia toimenpiteitä. Ja tämä tietosuoja-asetus, niin sitä tullaan soveltamaan sitten kaikissa EU-maissa, tai se tulee niin kuin suoraan sovellettavaksi, eli henkilötietolaki kumotaan ja tietosuoja-asetus tulee sen tilalle. Mutta edelleen on eroja Euroopan maissa, ja niin esimerkiksi nyt käytävä lapsen ikäraja silloin, kun on näistä tietoyhteiskunnan palvelujen tarjoamisesta, niin se voi olla eri, tämä ikäraja eri Euroopan maassa. Ja koska tuossa asetuksessa on sellaista niin sanottua kansallista liikkumavaraa, niin sitten se tarkoittaa sitä, että kukin jäsenvaltio voi sen liikkumavaran puitteissa säätää omassa maassaan niin kuin eri tai poikkeuksia tästä tai täydennyksiä tähän tietosuoja-asetukseen. Ja Suomessa niin on oikeusministeriössä on sellainen työryhmä, jota kutsutaan TATTI-työryhmäksi. Ja tämä oikeusministeriön työryhmä tekee tietosuojalakia, jolla kumotaan siis tämä henkilötietolaki. Ja siinä esimerkiksi tullaan ottamaan sitten kantaa siihen, että mikä se lapsen ikäraja on Suomessa. Et jos ei säädetä mitään, niin silloin se on 16, mistä mä kerron vähän myöhemmin, mutta sitten jos kansallisesti säädetään olemasta ikärajasta, niin se on asetuksen mukaan mahdollista. Mutta tosiaan niin tätä asetusta aletaan sitten soveltaa vuoden päästä. Ja tässä on sekä vanha että uutta, että nimet tietenkin on muuttunut, mutta nämä periaatteet niin on säilynyt pitkälti samoina. Eli aina siellä on uusia käsitteitä, mutta rekisterinpitäjän velvollisuuksia on jossain määrin täsmennetty ja sitten rekisteröidyn oikeuksia lisätty. Mutta vanhat periaatteet on kyllä siellä taustalla, mikä sitten vaikuttaa sillä tavalla, että toiminnassa voidaan ajatella näin, että mikä nyt muuttuu. Eli lähtee ensin siitä, että se toiminta on henkilötietolain mukaista ja sitten katsoo, että mikä siinä muuttuu. Eli aina on tarvinnut tähänkin saakka niin olla joku henkilötietojen käsittelyn peruste, jos sellaisia henkilötietoja, toisten henkilötietoja joku käsittelee. Ja se taho, joka niitä on käsitellyt, niin se on rekisterinpitäjä ja siihen kohdistetaan kaikki vastuut sitten siinä henkilötietojen käsittelyssä. Ja nykyäänkin on sellainen tilanne, että jos esimerkiksi käsitellään niin sanottuja arkaluonteisia tietoja, jotka on terveydenhuollon tietoja tai sosiaalipuolen tietoja, tai siellä on lueteltu henkilötietolaissa, mitkä ne arkaluonteiset tiedot on, niin niillä on tarkemmat käsittelyperusteet. Niin jatkossa tämä säilyy, mutta nimet muuttuu ja tietenkin hieman tämä muuttuu, mutta puhutaan semmoisista erityistä tietoryhmistä, joiden käsittely vaatii niin kuin sitten erityisiä toimenpiteitä ja tilanteita. Mutta mitä sieltä tulee muutoksia on se, että ennen sanottiin, että henkilötietojen käsittely pitää aina suunnitella etukäteen, eli rekisterin pitää tulla suunnitella, jotta se on sitten lainmukaista. Mutta nyt sitä suunnitteluvelvoitetta on sillä tavalla korostettu, että pitää tehdä semmoinen vaikutuksen arviointi. Eli rekisterin pitää osoittaa se, että on etukäteen suunniteltu, että koska saa käsitellä tietoja, minkälaisia tietoja ja miten rekisteröidyn oikeudet toteutetaan. Ja sitten puhutaan tämmöistä tietosuojavastaavista, joita aikaisemmin on ollut vain sosiaali- ja terveydenhuollossa. Ja nämä tietosuojavastaavat on sellaisia henkilöitä, jotka toimii rekisterinpitäjien apuna. Ja nämä tietosuojavastaavat perehtyy siihen henkilötietojen käsittelyyn. Ja rekisteröidyt voisivat esittää kysymyksiä tietosuojavastaaville, samoin kuin valvontaviranomainen voi ottaa yhteyttä tietosuojavastaaviin. Eli silloin tulee taho, johon ne kysymykset voi osoittaa. Mutta kaikkien ei tarvitse tätä tietosuojavastaavaa nimittää, että viranomaistoiminnassa se pitää nimittää ja sitten yksityisellä puolella se riippuu siitä toiminnasta. Ja sitten tulee tämmöinen uusi velvollisuus, että jos tietoturva pettää ja tapahtuu tämmöinen tietoturvaloukkaus, niin silloin siitä pitää ilmoittaa rekisteröidylle, jotta rekisteröity osaa varautua tilanteeseen ja valvontaviranomaiselle, eli sitten sille tietosuojaviranomaiselle. Mutta että tämmöistä asiaa ei ole olemassa ja
Ja tämäkään ei siis ole ihan ehdoton, että siellä asetuksessa on sellaisia täsmennyksiä, että koska tämä tulee kyseeseen, mutta että täällä parannetaan rekisteröidyn asemaa sillä tavalla, että rekisteröity saa sitten tiedon siitä, jos tämmöinen tietoturvaloukkaus on tapahtunut. Mutta nämä roolit, eli rekisteröity ja rekisterinpitäjä säilyvät, eli rekisteröity on aina se henkilö, jonka tietoja käsitellään. Ja rekisterin pitäjä, se taho, joka vastaa sitten tietojen käsittelystä. Eli että se on lainmukaista. Sitten tässä asetuksessa on semmoinen termi kuin henkilötietojen käsittelijät, joka tarkoittaa sit sitä, että jos joku niin kuin rekisterin pitäjän puolesta käsittelee henkilötietoja, niin asetus asettaa tällaiselle taholle velvoitteita. Et ennen puhuttiin sitä, että käsittelee toimeksiannosta, ja silloinkin oli velvoitteita, mutta tässä nyt on tarkemmin. Valvontaviranomainen sillä tavalla säilyy, että nyt se on tietosuojavaltuutetun toimisto, mutta tulevaisuudessa ei varmaan nimi ole ihan sama, mutta että edelleen kun nytkin niin tietosuojavaltuutetun toimisto ohjaa ja neuvoo henkilötietojen käsittelyssä, että meillä on esimerkiksi sellainen puhelinpalvelu ja sit me neuvotaan sekä rekisteröityjä että rekisterinpitäjiä. Mutta sitten tulee tämmöinen Euroopan tietosuojaneuvosto, koska nyt pyritään siihen, että se henkilötietojen käsittely on yhtenäväistä siellä EU:n alueella, niin silloin tämä taho huolehti siitä sitten, että näin sitten onnistutaan tässä tehtävässä. Eli siinä asetuksessa siinä on 88 sivua, mutta että siinä on lähestymistapana se, että jos on korkeariskistä toimintaa, niin sitä säännellään tarkemmin, jos on matalariskistä. Ja edellytetään tarkempia toimenpiteitä. Ja näitä tietosuojaperiaatteita, joita niin kun siis rekisterin pitää noudattaa, ja jotka siis turvaa rekisteröidyn asemaa, niin on nykyäänkin olemassa, ja nämä pitkälti vastaa samoja. Eli aina lähdetään siitä, että jos joku käsittelee henkilötietoja, niin sillä pitää määritellä joku käyttötarkoitus sille henkilötiedolle. Ja sitten siitä käyttötarkoituksesta nähden niin lähdetään sitten miettimään, että mitkä tiedot on semmoisia tarpeellisia, eli tarpeettomia tietoja ei saa koskaan käsitellä. Sitten niiden tietojen pitää olla oikeellisia, eli nykyään puhutaan oikeellisuusvaatimuksesta. Ja tässä on tämä täsmällisyys, mutta että on tärkeää, että kun tietoja käsitellään niin, että ne on oikeita, ja varsinkin jos niitä käytetään päätöksenteossa. Tietoja ei saa säilyttää kuinka kauan tahansa, eli säilytyksellä pitää olla joku peruste, ja nykyäänkin niin tämä tietojen säilyttäminen, niin tarpeettomia tietoja ei saa säilyttää, että sitä pitää arvioida. Ja sitten tämä suojaamisvelvoite, eli tiedot pitää suojata sillä tavalla, että ulkopuoliset ei pääse niihin käsiksi, mutta että nyt sitten rekisterin pitää osoittaa se, että näihin toimiin on ryhdytty. Ja se, mitä tässä asetuksessa on sitten erilaista, niin on tämä lapsen asema. Eli aikaisemmin ei ole lapsen asemasta ollut henkilötietolaissa mitään säännöksiä, mutta nyt sitten täällä puhutaan sekä tässä asetuksen johdanto-osassa on kohtia, jossa kiinnitetään huomioon lapsen asemaan, ja sitten tämä, että silloin kun tietoyhteiskunnan palveluita tarjotaan suoraan lapselle, niin koska edellytetään vanhempain vastuunkantajan suostumusta ja koska lapsi voi itse käyttää niitä palveluita. Ja asetus lähtee siis siitä, että jos on alle 16-vuotias, niin silloin edellytetään tämmöistä vanhempain vastuunkantajan suostumusta. Mutta kansallisesti siitä voi säätää sitten sillä tavalla, että se voi olla se ikäraja 13 ja 16 välillä, mutta koskaan se ei voi olla alta 13. Ja Suomessa nimenomaan tämä TAPTI-työryhmä niin miettii tätä asiaa, ja siitä tullaan säätämään sitten tietosuojalaissa tästä ikärajasta. Ja TAPTI-ryhmän toiminta, niin TAPTI-ryhmä luovuttaa juhannusviikolla sen mietintönsä, ja sitten se tulee lausuntokierrokselle. Ja sen jälkeen niin sitten sitä lakia edelleen valmistellaan, ja se menee eduskuntaan sitten keväällä. Mutta että mikä se tästä tulee olemaan 13-16 Suomessa, niin siitä ei vielä pysty sanomaan, että koska se on nimenomaan nyt sitten tämän tietosuojalain määräämä asia. Mutta että näyttää sitten, että se tulee olemaan alempi kuin 16 vuotta Suomessa nimenomaan.
ja näyttää myöskin siltä, että se ei tule olemaan sama jo eri maissa. Sitten täällä johdanto-osassa mä olen kerännyt tähän sellaisia, mitkä vaikuttaa niin kuin lapsen asemaan, eli että mitä siellä kiinnitetään huomioon sillä tavalla, että lapsille kun viestitään, niin pitää viestiä selkeästi sitten se, että lasten tietojen suojaamiseen on kiinnitettävä erityisesti huomiota. Ja tähän loppuun olen kerännyt sitten näitä henkilötietolain mukaisia oikeuksia, joita on siis tarkastusoikeus, oikeus saada tietojen käsittelystä tietoja, eli tietojen käsittelyn pitää olla avointa, eli että on oikeus tietää, mihin minun tietojeni käsitellään ja ketkä niitä käsittelee, eli mitä taho vastaa. Ja sitten tietojen korjaaminen ja tietyissä tapauksissa on oikeus kieltää tietojensa käsittely ja joskus edellyttää suostumusta. Niin tässä kun puhutaan vanhoista oikeuksista ja uusista, niin tämä tarkoittaa nimenomaan sitä, että tässä on verrattu, että tietosuoja-asetuksessa, että mitkä tavallaan vastaa niitä asiallisesti niitä vanhoja oikeuksia, mitä nyt on henkilötietolaissa ja mitä sitten tulee ihan uusia oikeuksia. Ja nämä oikeudet, siis niistä on siellä asetuksessa paljon poikkeuksia, eli tämmöinen esimerkiksi, että oikeus siirtää tiedot järjestelmistä toiseen, niin siinä on paljon niin kuin tämmöisiä yksityiskohtia. Ja tietosuojaviranomainen tulee tietenkin ohjeistamaan tätä asiaa sitten, mutta vielä meillä ei ole siitä tarkempaa ohjeistusta. Ja sitten tässä lopussa on tämmöiset huoneentaulut, eli mihin rekisterinpitäjän kannattaa kiinnittää huomioon, jotta se henkilötietojen käsittely on lainmukaista ja sitten, että rekisteröidyn oikeudet tulee toteutettua. Ja siis rekisterinpitäjä voi olla esimerkiksi koulu, kun järjestää opetusta, terveydenhuollon yksikkö, kun järjestää terveydenhuoltoa, joku nuorisotoimi, kun järjestää palveluita. Eli aina se taho, jonka tehtävänä on jonkun toiminnan suorittaminen, se on se rekisterinpitäjä. Ja meidän toimiston kotisivuilla, niin siellä on lisätietoja sitten tästä uudistuksesta. Eli sinne tullaan aina viemään, kun me tehdään joku opas tai näin, niin siitä kannattaa seurata. Ja nyt siellä on kysymyksiä, vastauksia ja sanastoa. Ja mielellään otetaan vastaan kysymyksiä, koska siinä kun laaditaan ohjausta, niin on tietenkin hyvä ottaa huomioon, että minkälaiset asiat ovat sellaisia, jotka kiinnostaa kentällä. Kiitos. Kiitos Anne. Meillä on pari minuuttia aikaa mahdollisille kysymyksille. Siellä oli. Yes. Tuleeko tietosuojavaltuutettu jollain tavalla tiedottamaan näistä sitten niin kuin kuluttajatasolle, kun te hoidatte hyvin tätä viranomaisten ja järjestöjen ja yritysten tiedottamista, mutta sellaista niin kuin tavallisten perheiden tiedotustyötä tähän liittyy? Joo, siihen on kiinnitetty kyllä huomiota ja myöskin ajateltu, että haetaan yhteistyötapoja, mutta että se on tärkeä asia samoin kuin se, että näitä oikeuksia opetetaan koulussa lapsille. Eli tämä on tosi keskeinen asia, koska niitä oikeuksia ei voi käyttää, jos ei tiedä, mitä ne on. Muita? Onko siihen huoltajan suostumukseen, että miten se annetaan esimerkiksi rekisterille? Onko siitä puhetta, minkälaisia käytäntöjä on suunnitteilla? Ei ole kysymyksiä kyllä, että miten se annetaan ja näin, mutta koska tämä on sitten tarkoitus olla tietenkin vähän yhdenmukainen Euroopassa, niin tietosuojaneuvostokin on yksi taho sitten, mikä ohjeistaa. Että sieltä tietosuojaneuvostosta on esimerkiksi tullut niin tietosuojavastaavista ja tarkempaa ohjausta ja näin. Eli tässäkin on odotettavissa niin, mahdollisesti. Että näitä tarkemmin ohjeistetaan. Okay. Mutta että koska se on just semmoista toimintaa, mikä vaikuttaa sitten rajat ylittävää toimintaa. Niin. Pitääkö niitä sitten jotenkin niin kuin ilmoittaa näille, että riittääkö, että tämä on tämä laki vai että kun kerätään niitä tietoja, niin pitääkö aina niille kohteille ilmoittaa näistä kaikista oikeuksista, pitääkö näille lukea jossain? Tai? Siis sillä tavalla, että nytkin on se, että pitää informoida, pitää kertoa niin kuin siitä, että kuka käsittelee mitä tietoja ja minne luovutetaan pääsääntöisesti sekä mitkä on rekisteröinnin oikeudet. Niin se, että se on sitä avoimuutta ja siellä on säännöksiä tästä, että miten informoidaan. Mutta pääsääntö on ihan se sama, että ollaan avoimia. Ja siitä tulee kanssa sitten olemaan, että meillä on nyt niin kuin opas siitä, että miten informoidaan, niin se tullaan tietenkin päivittämään.
vielä ihan... Ihan pikku. Tosi tosi vielä tuohon niin sen suostumuksen antamiseen, niin onko meillä tulossa kanssa periaate, että pitää erikseen niin antaa se suostumus, eli tavallaan opt-in, eli niin sillä lailla, että ei ole automaattisesti suostumusta. No suostumus just tarkoittaa kieltäytyä. Suostumus tarkoittaa semmoista niin aktiivista toimintaa. Joo. Kielto on sitten taas sitä, että sitä voi käyttää tai olla käyttämättä. Joo. Ja että nykyäänkin on säännökset suostumuksesta, että sen pitää olla nyt semmoinen nimenomainen. Ja, eli oikeasti sen henkilö pitää tietää, että mihin suostuu. Joo. Että ei riitä vaan, että suostuu johonkin, mutta ei tiedä mihin. Hyvä. Kiitos oikein paljon. Eli mitä kysymyksiä teille vaan herää, niin voi meihin ottaa yhteyttä, että mekin voidaan sitten välittää myös teille niitä kysymyksiä tai ottaa suoraan. Joo, se on oikein hyvä menettelytapa me muutenkin tehdään yhteistyötä, että saadaan niistä sitä materiaalia näistä oikeuksista ja näin. Hyvä, kiitos oikein paljon. Kiitos. Kiitos. No toinen asia, tai näkökulma, mihin tämä uudistus liittyy, on totta kai myös palvelutarjoajan näkökulma. Niin mä haluaisin toivottaa seuraavaksi tervetulleeksi Silja Nielsen, Head of Community and Safety Momio Appsilta. Tervetuloa. Mahtavaa, että Suomessa muistetaan päästä ääneen aina myös meidät palveluntarjoajat. Se ei ole mikään itsestäänselvä asia muissa maissa välttämättä. Mä tulin puhumaan tietosuojaisuuksien vaikutuksesta lasten ja nuorten nettielämään ja nettiturvallisuuteen. Ja puhun tietenkin nimenomaan sosiaalisen median kautta. Nopeasti siitä, että kuka mä oon. Mun titteli on tosiaan kauhea sanoa, mutta siis mä oon turvallisuusasioista vastaava henkilö meillä. Mä oon ollut Momiolla töissä 7 vuotta ja mä oon koulutukseltani filosofian maisteri, että jos menee tanskalaiseen pelifirmaan töihin, niin humanistikin saattaa joutua lakiasioiden kanssa tekemisiin. Tässä on mun yhteystiedot, mä otan näkyviin vielä lopuksi, että voitte ottaa sit ylös, jos tarvii. Ja Momio ei ole varmaan teille kaikille tuttu vielä. Se on lasten oma sosiaalinen media ja sinne ei aikuiset saa edes tulla. Meidän tärkein kohderyhmä on 7-12-vuotiaat, joista monille Momio on ensimmäinen sosiaalisen median kokemus. Ja sen takia turvallisuus on ihan meidän ykkösprioriteetteja. Momio julkaistiin Tanskassa vuonna 2013 ja sen jälkeen me ollaan laajennettu 9 maahan, jotka kaikki sattuu sijaitsemaan Euroopassa. Ja joku saattaa tuntea meidät nimellä Watergame. Me vaihdettiin tämän vuoden alussa firman nimi Watergameista Momioksi, jotta se on sama kuin meidän tuotteen nimi, ja aikaisemmin me myöskin ylläpidettiin 10 vuoden ajan teinitytöille suunnattua GoSupermodel-palvelua. Mikä on lasten sosiaalinen media? Mä puhun tänään ylipäätään sosiaalisesta mediasta, mutta jotta se tulee selväksi, että miten esimerkiksi Facebook eroaa lapsille suunnatusta somesta, tässä on muutama esimerkki Momiosta. Eli ensinnäkin Momiossa ollaan nimimerkin ja avattaren takana, eli on tosi vaikea tietää, kuka kukin on oikeassa elämässä. Et siellä identiteetti voi rakentaa sit esimerkiksi vaatteiden avulla. Tuossa alhaalla näkyy esimerkki meidän vaatehuoneesta. Momiossa on tällainen taivas, johon voi kirjoittaa viestejä. Ne voi laittaa näkymään joko pelkästään kavereille tai sitten kaikille. Ja sitten siellä voi myöskin chatata kavereiden kanssa. Ja turvallisuudesta huolehtii meidän oma poliisi Jack. Siellä iso kuva. Jack postailee viikoittain tällaisia turvaiskuja, jotka liittyy jotenkin nettiturvallisuuteen. Ja Jack ei saarnaa, vaan kehottaa lapsia ajattelemaan itse. Sitten itse asiaan. Eli tämä tietosuoja-asetus on aika massiivinen ja sillä on suuret seuraukset niin yrityksille kuin ihan jokaiselle netin käyttäjälle. Ja niin kuin tässä nyt tuli ilmi, niin nämä paikalliset tekstit tuppaa olemaan vähän myöhässä, mikä on tietenkin tosi harmi, joskin ymmärrettävää, koska sitä työtä on niin paljon. Eli tänään mä puhun pääasiassa sen EU:n alkuperäisen asetustekstin pohjalta.
avoimia kysymyksiä on tosi paljon, niin tässä nyt jo on tullut ilmi tänään ja tulee varmaan vielä enemmänkin. Eli jonkun verran tässä on nyt jossittelua. Jonkun verran yrityksiä on myös kritisoitu siitä, että ne ei ole vielä valmiita tähän, mutta tässä on kuitenkin vielä vuosi aikaa ja ainakin meidän kokoiselle firmalle se on aivan riittävästi aikaa. Tässä nyt jo tänään sivuttiin tätä vanhempien suostumusta, joka on taatusti tämän asetuksen eniten puhuttu muutos. Eli jos lapsi haluaa käyttää jotain palvelua, joka edellyttää tietojen tallentamista, niin tarvitaan vanhempien lupa. Tähän liittyy aika paljon mietittävää. On totta kai ihan päivänselvää, että sillä on vaikutuksia lapsen yksityisyydelle. Uskon, että teistä on monet jo tehnyt sen eteen töitä ja pohdintoja. Et netissä ei sit voi tehdä enää juurikaan mitään ilman, että vanhemmat tietää siitä. Oli kyse jostain aika pienestä niin kuin uutiskirjeen tilaamisesta tai sit jostain vähän isommasta niin kuin jonkin nettipalvelun rekisteröitymisestä. Ja voisi väittää, että kaikkein nuorempien lasten kohdalla on varmaan hyväkin asia, koska esimerkiksi 7-vuotias just lukemaan oppinut ei välttämättä ymmärrä, mitä se tarkoittaa, että annetaan jotain tietoja. Mutta vähän vanhempien lasten kannalta se on totta kai ongelmallista, koska he osaisivat ehkä jo itse arvioida, mihin haluavat suostua ja mitä heidän tiedoilla saa tehdä. Ja aikoinaan varsinkin kun supermodelissa, mutta jonkun verran myös Lumiossa, me kohdataan lapsia, joille nettiyhteisö on ainoa paikka, jossa voi olla oma itsensä. Usein tällaisilla lapsilla on hankalat kotiolot, esimerkiksi vanhemmilla voi olla riippuvuuksia tai sairauksia, ja sitten on totta kai hirveän harmi, jos nämä lapset jää paitsi tätä tärkeää yhteisökokemusta sen takia, että vanhemmat ei viitsi tai halua antaa sitä lupaa. Riippuen vähän siitä, että miten tämä lain mukaan toteutetaan ja mitä yritykset käytännössä tekee, niin se voi tarkoittaa sitä, että vanhemman on huomattavastikin helpompi valvoa lapsen tekemisiä kuin nyt. Ja siitä voi olla sit seurauksena se, että lapsille jää vähemmän tilaa kokeilla ja etsiä itsensä ja mokailla ja niin edelleen. Ja se nyt ei tietenkään ole hyvä asia ja se voi jopa rajoittaa sitä, että miten taitaviksi netin käyttäjiksi lapset kasvaa. Nimenomaan tästä on keskusteltu aika paljon, mutta tähän lupavaatimukseen liittyy tosi monta muutakin asiaa. Sillä, että miten se lupa annetaan, on yllättävänkin suuri merkitys. Ja niin kuin jo kuultiin, niin sitä ei ole vielä EU-tasolla määritelty. Amerikassa on jo laki, vastaava laki, jossa tietyissä tapauksissa vaaditaan vanhempien lupa. Siellä se voidaan antaa vähän eri tavoilla. Joskus riittää sähköpostivahvistus, joskus pitää tehdä joku pieni mitättömän suuruinen luottokorttiostos, koska lapsille on luottokortteja, tai sitten esimerkiksi keskustella puhelimitse sen palvelutarjoajan kanssa. Se riippuu vähän siitä, että millainen palvelu ja mitä tietoa siellä kerätään. Mutta ei ole vielä tätä määritelty, eikä myöskään sitä, että onko se metodi samanlainen kaikenlaisille palveluille, riippumatta siitä, että mitä dataa ja kuinka paljon ne kerää. Ja nyt jossitellaan, ja pahimman kautta. Mutta jos on tosi vaikeaa se luvan anto, niin on ihan varmasti vanhempia, jotka ei jaksa nähdä vaivaa, tai ei jaksa perehtyä siihen, että mikä tämä nyt on, mihin mä annan lupaa. Ja jos on teknisesti vaativaa, niin jotkut voi kokea, että ei osaa. Että jos siihen vaaditaan vaikka nettipankkitunnuksia tai jotain vastaavaa, niin joku varmaan luovuttaa jo siinä vaiheessa. Ja myöskin jos on vanhempi sellaiselle lapselle, joka jatkuvasti haluaa kokeilla uutta, niin vanhemmat varmaan jossain vaiheessa kyllästyy, jos sitä lupaa pitää antaa jatkuvasti. Mut sitten taas, jos luvananto on hirveän helppoa, niin sit se on todennäköisesti myöskin helppo huijata. Et esimerkiksi jos sähköpostivahvistus riittää, niin mikähän ei estä sitten lasta luomasta uutta sähköpostia ja väittävänsä olemansa oma vanhempansa. Ja silloinhan tässä ei ole sitten mitään järkeä. Ja pahimmillaan voisi käydä niin, että se luvan annon tapa saattaa lapset eriarvoiseen asemaan vanhempien viitsimisen tai osaamisen perusteella. Mä nyt maalaan piruja seinille, koska tietoja on vielä niin vähän, että oikein muuta ei voi tehdä. Sitten yrityksille se luvan hankinta voi olla todellakin merkittävä kuluerä. Jos se pitää vahvistaa esimerkiksi puhelinkeskustelulla, niin on ihan selvää, että uutta henkilöstöä pitää palkata tai sitten pitää ostaa se palvelu muualta. Ja tämä ei tietenkään vanhemman tai käyttäjän korvaan kuulosta välttämättä pahalta, koska on totta kai ihan kohtuullistakin, että yritysten pitää maksaa tai että yrityksille tulee kuluja asiakkaistaan. Mutta sillä voi silti olla suuria seurauksia. Se nimittäin vähentää lasten kiinnostavuutta kohderyhmänä entisestään. Jo nyt lapsille on
tosi vaikeaa ja tosi kallista, eikä missään nimessä kannattavaa tehdä turvallisia nettipalveluita. Koska lapsia suojellaan niin monin lain ja määräyksiin ja esimerkiksi markkinointi lapsille on todella paljon säädellympää kuin vanhemmille. Ja sitten taas toisaalta lapsille ei myöskään käytössä samanlaisia rahoja kuin vanhemmilla ja aikuisilla. Ja vielä nykyäänkin monet startup-yritykset on niitä, jotka luo innovatiivisia palveluita niin meille aikuisille kuin lapsillekin. Ja ne aloittaa aika usein vieläkin pienellä porukalla jonkun kellarissa. Niin sellaiselle porukalle joidenkin lupien hankkiminen saattaa olla niin iso kynnys, että he ei sit viitti tehdä sitä ollenkaan. Ja siitä totta kai sitten kärsii lapset. Eräänlaisena vastauksena tähän voisi olla palveluntarjoajien kannalta todella houkuttava ajatus nostaa ikärajaa. Niin, että nämä alle 13 tai 16 tai mikä se sitten onkaan se ikäraja, että ne rajataan kokonaan pois palvelusta. Yhdysvalloissa on tämä vastaavallainen laki ja siellä on se ikäraja 13 vuotta ja juuri sen takia Facebookiin, Instagramiin, YouTubeen ja ties mihin on ikärajana just se 13. Se, että miten sitä valvotaan, on siellä eri asia kuin miten se tulee täällä olemaan todennäköisesti. Mutta jos täällä mennään tuohon samaan, niin sitten lapset jälleen kerran jää pois palveluista, vaikka ehkä vanhemmat jopa olisi valmiita antamaan luvan sen palvelun käyttöön. Meille tämä ei tietenkään ole mikään mahdollisuus, koska meidän käyttäjistä suurin osa on alle 13-vuotiaita. Mutta jos se olisi, niin aivan varmasti harkittaisiin sitä pitkään, koska se helpottaisi kyllä monia asioita. Sitten aina kun annetaan lupia, niin tulee riski siitä, että vanhemmille ja lapsille tulee tämmöinen valheellinen turvallisuuden tunne. Et vaikka sitä dataa kerättäisiin mahdollisimman vähän ja vaikka olisi luvat kunnossa, niin se ei tarkoita sitä, että lapsi on turvassa netissä. Ja tämä toivottavasti on kaikille täällä ihan itsestäänselvä asia, mutta uskon, että siitä tulee jonkun verran keskustelua. Lasten netin käytön suurin riski on lapset itse. Pääasiassa lapsilla on netissä hauskaa ja kivaa, mutta aina, niin kuin silloin kun aina, kun joukko ihmisiä kokoontuu, niin on jotain sosiaalisia riskejä, niin kuin kiusaaminen tai haukkuminen tai kiroilu tai sen sellainen. Ja toisaalta lapset saattaa harmistua tai heitä saattaa jäädä kalvamaan jotkut sellaiset jutut, mitkä meille aikuisille ei ole. Mitkä meillä aikuisille on niin kuin arkipäivää, vaikka jutut sodasta tai uutiset terrorismista. Mitä asetus ei siis estä sitä, että lapsi saattaa kohdata netissä jotain ikävää tai ikätasolleen sopimatonta. Ja meillä ainakin suurin turvallisuusongelma on se, että lapset itse kertovat oman salasanansa muille. Joskus se kerrotaan kaverille osoituksena luottamuksesta, vähän niin kuin nykyajan verivala. Ja joskus se kerrotaan tuntemattomalle, joka huijaa sen tavalla tai toisella. Ja tätä ei tietenkään pystytä millään lailla estämään. Et jatkossakin on tärkeää, että kasvattajat on siellä paikalla auttamassa ja neuvomassa. Sitten niihin hyviin juttuihin. Oikeus tulla unohdetuksi on ehdottomasti tämän asetuksen helmi. Se tarkoittaa, että kuluttajalla on halutessaan mahdollisuus poistaa kaikki tietonsa nettipalvelusta. Ja ne tiedot pitää sitten ihan oikeasti poistaa, että niitä ei saa vaan ottaa pois näkyvistä ja säilyttää kuluttajan tietämättä. Ja tämä on totta kai erityisen hyvä sellaisille nuorille, jotka on jo lapsina olleet netissä omalla nimellään. Et kun tulee teiniksi tai aikuiseksi, niin ei varmaan halua, että muut näkee, että mitä siellä on lapsena postailtu. Mun mielestä tämä ei hirveästi muuta mitään, että meillä tilinpoisto on aina tarkoittanut tietojen poistoa. Poikkeuksena totta kai rikosepäilyt silloin harvoin, kun niitä on. Ja niissä tapauksissa tiedot saa jatkossakin totta kai säilyttää. Toinen tosi hyvä uudistus on se, että palveluntarjoajan pitää kertoa selkeästi, mitä tietoa kerätään ja mitä sillä tiedolla tehdään. Se selkeyttää asioita kuluttajalle todella paljon. Ja samalla se laittaa yritykset miettimään, että tarvitaanko sitä kerättävää tietoa oikeasti ja toimitaanko sen kanssa vastuullisesti. On suht helppo selittää, että mitä tietoa kerätään, mutta se, että mitä siellä tehdään, niin voi olla aika vaikea selittää. Varsinkin sellaisia firmoja, jotka tekee sillä tiedolla kaikenlaista. Joten kuluttajalta vaaditaan kyllä jatkossakin kärsivällisyyttä. Toivottavasti päästään eroon niistä todella pitkistä lakitekstidokumenteista, joita käyttäjät nykyään on. Et ainakin sellainen toivomus voitaisiin me heittää EU:n puolelle, että sieltä tulisi jotain valmiita kuvia ja tekstejä, joilla se on yleisimmät datankerron syyt ja seuraukset selitettäisiin. Se nyt olisi niin kuin kuluttajankin etu, ettei tarvitse lukea samaa asiaa monin eri tavoin ilmastona.
Mun mielestä me ollaan alusta saakka kirjoitettu meidän säännöt ja ehdot silleen, että lapsikin voi ne helposti ymmärtää. Meidänkin totta kai pitää tehdä muutoksia, koska tämä ei sellaisenaan vastaa uutta lakia, mutta me ollaan aina oltu sitä mieltä, että on kaikkien etu, että lapset tietää, että tietoja tallennetaan ja niillä voidaan tehdä eri asioita. Ja nopeasti vielä, että minkä takia tietoja sitten kerätään. Tosi monille firmoille tiedot on päätulonlähde, jos se jopa ainoa tulonlähde, koska niitä voi käyttää markkinointiin ja niitä voi myydä eteenpäin ja niin edelleen. Että tavallaan somepalvelujen käyttö ei maksa rahaa, mutta se maksaa käyttäjän dataa, niin kuin aina hoetaan. Mun mielestä me ollaan toimittu aina toisin ja meitä on sen takia kutsuttu jopa hulluiksi. Me kerätään mahdollisimman vähän dataa ja me ei myydä sitä minnekään eikä juuri sitä edes hyödynnetä. Periaatteessa me halutaan tietää käyttäjistämme niin vähän kuin mahdollista. Mutta totta kai meidän pitää tallentaa jotain tietoa, jotta me voidaan sitten taata käyttäjille se turvallisuus, joka me heille luvataan. Suurin osa on sellaista ihan arkipäivästä, että meidän pitää nähdä kuka kiusasi ja ketä ja antaa rangaistukset siitä. Ja sitten totta kai pahimmissa keisseissä meidän pitää olla mahdollista päästä, estää jonkun pääsy momioon kokonaan. Ja sitten kun on poliisikeissejä ja sen sellaisia, niin pitää olla hyvät tarkat tiedot sellaisessa formaatissa, että poliisi pystyy niitä hyödyntämään. Tässä oli mun pikakatsaus tämän tietoturva-asetuksen suurimpiin vaikutuksiin. Onko teille jotain kysyttävää? Tämä tuli nyt aika nopeasti. Miten te perityitte niitä teidän käyttäjien iän? Tosi hyvä kysymys. Tällä hetkellä ei ollenkaan. Paitsi että me totta kai niin kuin heidän käytöksestä ja tieten käytöstä ja sen sellaisesta pystytään näkemään melko tarkastikin, että onko kyseessä aikuinen vai lapsi. Me voitaisiin totta kai kysyä syntymäpäivää tai jotain muuta, mutta ne on niin helppo valehdella, että me on päätetty jättää se kokonaan pois. Mutta sitä, että muutetaanko sitä nyt tämän myötä, niin en osaa vielä sanoa. Niin, pystyttekö te toimimaan niin kuin tämän uuden asetuksen puitteissa ja tarjoamaan palveluita ikärajan nuoremmalle? Tai pystyykö se palvelu tekemään sellaiseksi, että ei kerätä sen tyyppistä tietoa, mitä asetus pitää henkilötietoa? Me ollaan mietitty sitä tosi paljon, myöskin koska olisi aika kiva, että käyttäjät pystyisivät vähän näkemään, mikä momio on ennen kuin täytyy antaa lupia ja niin edelleen. Mutta ainakaan mitään sosiaalista siellä ei voi tehdä, koska heti kun käyttäjät voi kirjoittaa tai postata sinne jotain kuvia, niin meidän pitää tietää, keitä ne on. Mutta tämä on niin kuin ongoing keskustelu meillä kyllä. Leo. Niin. Mä en tiedä, ajattelinko jotain muuta vai yritinkö twiitata tai jotain silloin missasin. Sanoisin, että millä te teette sitten bisnestä, jos teette näillä henkilötiedolla teidän bisnestä? Niin, no siis me näytetään kyllä mainoksia, mutta niitä ei kohdenneta. Ne näytetään kaikille. Mainoksista tulee puolet meidän tuloista ja toinen puoli tulee siitä, että meidän käyttäjät ostaa virtuaalista valuuttaa, jolla voisit ostaa vaatteita ja eläimiä. Ostaa sitä, eli silloinhan siinä täytyy olla joku aikuinen, joka on sitten jollain luottokortilla. Joo. Tehdä ne ostoksia. Joo, ja sillä me vähän toivotaankin, että se luottokorttijuttu tulisi tännekin. Toki siis suurin osa meidän käyttäjistä ei edes koskaan harkitse ostavansa mitään, mutta ainakin sitten joku porukka saataisiin sillä verifioitua. Ja Annina ihan lyhyt. Joo, tuleeko siitä ongelma, kun te toimitte niin monessa maassa? Mitä lainsäädäntöä? Eikö menettekö se ihan sekaisin? Mennään. Tosi hyvä kysymys. En osaa vastata vielä. Se riippuu vähän sit siitä, että miten erilaisia nämä on maasta toiseen. Oli ilahduttavaa kuulla, että ne vanhemman luvan vahvistukset tulisi niinku koko EU:n tasolta, että ne ei vaihtele maasta toiseen, mutta saa nähdä. Okei. Kiitos paljon. Kiitos.